se olisi sitten torstai touhua täynnä. Huomenna se sitten olisi niin H-hetki tuolle 50 kilometrin kävelylle. Saapa nähdä minkälainen keli kohille napsahtaa. Ajattelin tehdä tässä tämmöisen pienen valmisteluvideon, kun tuo Alaviskalehen toimittaja kysäisi, että mitenkä mä varustavun tähän kävelyhommaan, niin sehän on tämmöinen kevyt retkivarustus. Eli niin matkahan alkaa aamulla aikaisin 4-5 välillä, riippuu miten minä saan luuni ylös tuolta sängyn pohjalta, mutta yleensähän sitä tulee noustua aikaisin, oli lähdössä johonkin tai ei. Ja sitähän on sitten hämärää, eli aloitetaan heijasti liivi lähtee matkaa. Sitten lähtee sajetakki, jos sattuu, että sitä vettä tulla turahtaa ja sateenvarjo otan varalta, että saa sitä kahtua, että mitä vihtii käyttää, että tarviiko käyttää mitään. Hanskat, nehän sinne pitää olla, jos on kylmä. Sitten tommonen pikku laukkunen. Mulla lähtee reppu ja tuo laukku mukaan, niin eiköhän ne kamppeet sinne mahuu. Muovipussi, johon saa laittaa sajettakin, sateenvarjo, jos sattuu se vesisaje ilahduttamaan minun matkan tekoani. Otsalamppu. Edelleenkin sen takia, että jos liikun pimiällä, en yhtään tiedä minkä aikaa menee ja missä virta lähe, että ei lopu puhelimista potku. Otan 2 puhelinta mukaan. Mulla on niissä rinnakkaiskortit, eli en jää sitten ilman puhelinta, jos sattuu käymään jotakin. Enää liinoja, niitä nyt saa olla aina. Sitten otan tommosen pikkukiikari ihan sen takia, että mä en vielä tiedä sitä mun loppupään reittiä, että mistä mä mutkittelen, riippuu miten nuo kilometrit sieltä osuu kohille, että tulee sitten koko matka täyteen. Ja minähän en kauempaa tieviittoja näe, eli tuolla voin sitten luurata, jos on tarpeellista. Ja sitten kaikkeen pitää varautua, niin teen itselle tommosen ensiapupussukan. Sinne tulee vähän tuommoista siettä ja tuota, mitä tuo nyt tuossakin jotakin siettä. Sitten sakset. Kertakäyttöinen kylmäpussi. Ei koskaan tiedä, jos sattuu sitten jotakin muuttujia matkalla. Vähän laastaria siitä ja tommoseen pussiin minä ne pistän. Eli pitäisi olla veenkestävä pussi. Toivotaan, että näin on. Ja totta kai näiden lisäksi otan sitten mä otan paljasjalkakengät ja sitten lenkkarit otan myös mukaan. Katsotaan kummilla nyt sitten kävellään ja minkä verran. Vaatetuksesta sen verran, että kelin mukaan sitä vaihellaan ja vaihtokamaa mukaan. Mutta tuolla paijalla pyrin kävelemään. Jos on lämmin keli, niin peltikkaan paita päälle. Ja sittenhän mulla on täällä lippis. Katsotaan näkyykö teksti. Mistä se näkyy?